Ai ai ai, markkinapäivä. Heti on vähän erilainen meininki. Vähän erilainen meininki on kuin viimeksi. Siinä olisi muuten perunoita tarjolla ihan selkeästi. Täällä on mansikkaa. Missähän se lihapiirakka mummo on? Perkele, onkohan se enää olemassa? Vai onko lihapiirakka mummo pelästynyt perkele markkina kohua? Mitä, tuleeko sieltä viinaa? Ei, se tulee kyllä vaan ihan mehua. Ei helvetti, laittakaa viinaa nyt tulee sieltä. Ei, ei ole mulle toi sammio tarkoitettu. Onko tämä legendaarinen lihapiirakka myyntipiste? Paljon maksaa yksi lihis? Se on reilu lihapiirakka. Nyt se testataan nimittäin. Onko sulla miten pitkän linjan kokemus tästä muuten tässä myynnissä? Miten pitkään sä oot ollut myymässä tässä torilla näitä lihapiirakat? 90 aina markkinapäivänä, kun mä oon ollut muussa työssä välillä. Joo, sit ei hirveesti rahaa sulle jää, kun sä niitä siinä myyt. Kyllä tästä aina sen verran jää, kun mulla on monta laatua. Joo. Tätä hetkeä mä oon odottanut oikeesti sieltä 90-luvun alkupuolet. En oo sen jälkeen täällä käynyt, mut nyt täytyy testata. Otappa toi tosta. Kiitoksia. Täytyy testata. Jos täällä on niitä oikeita jauhelihaa, niin sitten homma on jees. Missä tää on tehty? Tää on tänä aamulla tehty jossain vai? Tää on ihan niinku tuoretta kamaa. Joo. Mun pitää jostain. Mites tää? Mä muistan joskus aikoinaan, kun tässä tuli 6 aikaa, niin täällä jo 6 aikaa oli. Joo, mä tulin tuossa aina 7:30. Joo. Kyllä tänne ihan aikaisemmin. On muuten ihan eri meininki kuin näissä kaupan systeemeissä. Täällähän on riisiä ja jauhelihaa. Tää on ihan eri makusta. Ei ollenkaan riisiä siinä. Eikö se oo? Joo, ei. Siinä on sipulia. Mitäs täällä on seas? Jotain täällä on seas, mikä maistuu helvetin hyvältä. Niin, siinä on mustapippuria vähän. Ja sipulia ja jauhelihaa. Mutta tää maistuu hyvältä, hei. Niin, munkin mielestä mä oon jättänyt riisinkin pois sinne. Ja tää on semmonen täyteläinen. Mikä se riisis on, ettei sitä riisiä sitten laiteta sinne? No, se on parempaa mun mielestä, kun ei laita. No, kyllä tää kielen vie mennessä. Hei, oikein hyvää kesän jatkoa. Mun mielestä siinä niinku on riisiä, mutta ei siinä taida olla riisiä. Ihan eri meininki on kyllä tässä lihapiirakassa, kun täällä olisi helvetisti vaihtoehtoja. Kilpaileekohan nämä laadulla vai hinnalla? Millä te kilpailette? Hinta vai laatu? Vai sekä että? Ei osata vastata. Kolme on samasta suvusta. Nää, siis teiltä? Niin. Siis, mummo, äiti ja... No mä olen varmaan sitten ostanut sieltä menneeltä sukupolvelta joskus tossa. Ei voi olla vielä. 47 vuotta käynyt. Siis... On. Mähän joudun ihan oikeesti syömään toisen. Jos siellä vaan vielä löytyy. Voi tehdä tutkimuksia maistaa jokaisen tekemään. Tää on vähän tietysti... Ei mulla riitä rahat niin pitkään tutkimukseen, mutta kyllä nyt... Pitkän liiton ihmisen tuotetta täytyy maistaa. Mites tekin teette aamulla ilmeisesti? Heräätte aikaisin ja yöllä alatte tekemään? Eilen illalla. Ei siitä hirveästi kuitenkaan rahaa jää. Te saatte myydä aika monta piirakkaa. Jos tossa on 1,60, mitä toi on? Se on kyllä kebappi. Niin saa aika monta myydä, että siitä niinku, sit kun verottajakin vie oman osuutensa siitä. Mut sitä täytyy mennä kohta testaamaan. Mä syön tämän tässä ja mä teen arvostelun. Mä yritän jättää nyt sitten huomioitta nämä tietysti vanhat tunteet. Vanhaa meininkiä kohtaan tietysti vaikuttaa, mutta... Kyllä täytyy mennä nyt tutkimaan. Tää on kyllä pahtavaa. Nyt tästä tuli hyvät muistot mieleen, kun täällä on vielä tätä vanhaa meininkiä. Tästä tulee oikeesti hyvä mieli. Toivottavasti tää välittyy teille. On täällä porukkaa, niin kuin näette.
siellä on se legendaarinen lettukahvila. Ja jatketaan torikatsausta. On tääkin hyvää, mutta kohta sitä maistaa, että miltä se maistuu toi tää vanhan konkarin tekemä ja myymä lihapiirakka aivan hetkisen päästä.